2004 tapahtui ihmeellinen asia mulle. Minä soin tuolla kuitenkin Tukholmassa asuin siellä, niin mulla on olin yksin silloin, niin mulla oli kasetti nauhuri petin vieressä. Kun mä näin paljon unia ja kaikkia semmoisia, niin aamulla kun mä heräsin, mä puhuin ne unet sinne ja asiat, mitä Jumala oli nyt puhunut. Niin sitten yhtenä aamuna, kello 5, niin minä heräsin ja mä tiesin, että mä en ole yksin. Niin ajatelkaa, Pyhä Henki oli siinä ja kysyi minulta, haluatko mä lähteä Israeliin? Ja mä olin käynyt. Haluatko lähteä Israeliin? Mä että totta kai haluan lähteä Israeliin. Niin minä nousin siitä itsestäni, ruumis jäi siihen makamaan siihen sängyn. Minä nousin siitä ja me mentiin, niin kuin lentokoneella siellä pilvissä mentiin Israeliin. Ja sitten Pyhä Henki vei minut semmoiseen pitkään luolaan. Ja kun Pyhä Henki valaisee, niin se ei ollut pimeä se luola, se oli vähän valaisi. Ja kun tulimme sitten sinne perälle, luolan perään, niin siellä oli niin kuin kirjahylly. Ja siellä oli semmoisia, niin kuin ennen vanhaa israelit kirjoittivat tuohon nahkaan semmoisia, niin kuin, joo, ja tuota niin, niissä lokeroissa. Ja sitten tämä Pyhä Henki selvitti minulle näitä asioita. Mitä niissä on ja kaikkia, minkä takia ne on siellä. Ja sanoin sitten lopuksi, että nämä tullaan löytämään, nämä rullat. Ne on siellä vielä piilossa, mutta nämä tullaan löytämään. Ja sitten hän toi minut takaisin. Samalla lailla minä menin siihen oman kroppaani. Ja sitten minä unohdin. Tämä nauhoitin, mihinkä minä nauhoitin aina. Niin kun mentiin Pyhän Hengen kanssa sinne Israeliin, mä että voi se nauhuri jäi, että mä olisin luuta mukaan. Se oli hyvä juttu.